Käydään läpi, miten me altistutaan haitallisille kemikaaleille. Eli siis osa meidän ympärillä olevista kemikaaleista on haitallisia ihmisten tai ympäristön terveydelle. Ja tässä on lyhyesti kerrattu näitä kemikaalien haittavaikutuksia. Eli on pysyviä kemikaaleja, eli kemikaaleja, jotka hajoaa ympäristössä hyvin hitaasti. Esimerkkinä torjunta-aine DDT, jonka käyttö on Suomessa kielletty jo 70-luvulla, mutta tätä ainetta edelleen esiintyy ympäristössä. Sitten on kertyviä kemikaaleja, eli kemikaalit kertyy eliön kudoksiin, eli se elimistö ei pysty poistamaan sitä kemikaalia elimistöstä tehokkaasti. Ja nämä voi kertyä esimerkiksi rasvakudokseen. Sitten on karsinogeenisiä, eli syöpää aiheuttavia kemikaaleja. Mutageenisiä, eli perimää vaurioittavia kemikaaleja, eli ne aiheuttaa ylimääräisiä muutoksia DNA:han. Sitten on hormonitoimintaa häiritseviä kemikaaleja, eli nämä häiritsevät normaalia hormonitoimintaa ja voi vaikuttaa kehon eri toimintoihin, esimerkiksi kasvuun ja kehitykseen. Ja yleensä nämä hormonitoimintaa häiritsevät kemikaalit vaikuttaa meidän elimistössä jo aika pieninä pitoisuuksina. Sitten on lisääntymiselle vaarallisia kemikaaleja, eli kemikaalit vaikuttaa muun muassa hedelmällisyyteen ja sikiöiden kehittymiseen. Ja ne voi aiheuttaa esimerkiksi sikiöiden epämuodostumia tai sitten keskenmenoja. Sitten on esimerkiksi neurotoksisia kemikaaleja, eli kemikaalit häiritsevät hermoston normaalia toimintaa ja kehitystä. Tai sitten on iho- ja hengityselimistöä herkistäviä kemikaaleja. Mutta tämä edellä ollut lista ei ole mitenkään täysin kattava, eli haittavaikutuksia on myös paljon muunlaisia. Esimerkiksi kemikaalit voi vaikuttaa verenkiertoelimistöön, maksaan, munuaisiin ja immuunijärjestelmään. Ja on tärkeää muistaa, että yhdellä kemikaalilla voi samaan aikaan olla useita erilaisia haittavaikutuksia. Ja sitten näillä kemikaaleilla voi olla myös tämmöisiä yhteisvaikutuksia. Eli me altistutaan monille erilaisille kemikaaleille samanaikaisesti, eli me ei altistuta yhdelle kemikaalille kerrallaan. Ja näillä kemikaaleilla saattaa olla tämmöisiä yhdysvaikutuksia, eli ne voi esimerkiksi olla yhdessä haitallisempia kuin kumpikaan olisi yksinään. Ja sitten on tällainen, että altistuminen yhdelle kemikaalille saattaa lisätä riskiä saada haittavaikutuksia toisesta kemikaalista. Esimerkiksi jos joku kemikaali haittaisi jollain tavalla vaikkapa maksan toimintaa, niin sitten voi olla, että toiselle kemikaalille altistuessa sitten voi tullakin maksavaurio, koska se maksa ei toimi sen toisen kemikaalin takia enää normaalisti. Kemikaalialtistus puolestaan voi olla työperäistä, esimerkiksi haitallisten höyryjen hengittämistä tai voimakkaiden kemikaalien käsittely ilman asianmukaisia suojavarusteita. Ja tätä työperäistä kemikaalialtistusta ja siltä suojautumista säädellään laissa. Eli työnantaja on velvollinen tunnistamaan työpaikalla esiintyvät kemialliset vaaratekijät ja niiden riskit ja toteuttamaan tarvittavat toimenpiteet, että näitä riskejä saadaan pienennettyä. Mutta sitten meillä on tämän työperäisen altistuksen lisäksi myös tätä arkista jokapäiväisessä elämässä tapahtuvaa altistusta. Ja tämä arjen kemikaalialtistus on sitä, kun me altistutaan päivittäisessä arjessa suurelle määrälle kemikaaleja erilaisten pintojen, esineiden, pakkauksien, ravinnon, juomaveden ja kosmetiikan kautta. Ja sitten näitä kemikaaleille voi altistua myös esimerkiksi huonepölystä ja hengitysilmasta. Näiden haitallisten kemikaalien vaikutuksiin kehossa vaikuttaa monet asiat, muun muassa altistustapa, altistuksen kesto ja sitten mille määrälle sitä kemikaalia altistutaan. Voisi sanoa tämmöisen yleistyksen, että jatkuva altistus on usein kertaluontoista altistusta haitallisempaa, mutta tämä riippuu täysin kemikaalista ja myös sitten siitä määrästä. Sitten altistuneen henkilön ominaisuudet vaikuttaa paljon siihen, että millaisia haittavaikutuksia tulee. Esimerkiksi sukupuoli vaikuttaa, koska sukupuolilla on esimerkiksi toisistaan eroava hormonitoiminta. Ikä vaikuttaa. Monet
monesti lapset ja nuoret on erityisen alttiita haittavaikutuksille näistä kemikaaleista, koska heillä on tämmöinen herkkä kehitysaste ja esimerkiksi kaikki puolustusmekanismit ei ole vielä kehittynyt. Ja sitten myös erilaiset sairaudet voi altistaa saamaan näitä haittavaikutuksia kemikaaleista. Mutta sitten meillä on kehossa myös omia puolustusmekanismeja ja näiden toiminta vaikuttaa sitten siihen, että kuinka vakavia haittavaikutuksia saadaan. Ja näitä on esimerkiksi solujen puolustusmekanismit. Esimerkiksi solut pystyy korjaamaan näitä DNA-muutoksia tai mutaatioita tiettyyn asteeseen asti. Ja sitten vaikuttaa vielä nämä aineen kemialliset ominaisuudet, eli siis miten se aine käyttäytyy ja miten se esimerkiksi imeytyy erilaisiin kudoksiin. Ja tähän vaikuttaa muun muassa molekyylikoko, eli hyvin isot molekyylit ei välttämättä pääse esimerkiksi imeytymään ollenkaan suoliston tai keuhkojen seinämän läpi verenkiertoon. Tai sitten aineet voi olla rasvahakuisia ja hakeutuu rasvakudokseen ja varastoituu sinne. Me voidaan altistua haitallisille kemikaaleille, eli eri altistumisreittejä pitkin, ja näitä altistumistapoja on altistuminen ihon kautta, nieltynä ruoansulatuskanavan kautta ja hengityselimistön kautta. Mennään näihin vähän tarkemmin. Eli ensin altistuminen haitallisille kemikaaleille ihon kautta. Kemikaaleja voidaan tarkoituksellisesti levittää iholle, esimerkkinä kosmetiikka. Ja kosmetiikan testaaminen EU:ssa eläinkokein on kielletty, mikä tarkoittaa, että kaikki haittavaikutukset ei aina tule ilmi näillä soluilla ja kudoksilla tehtävissä testeissä, joiden tarkoitus on sitten mallintaa näitä haittavaikutuksia. Eli joskus kosmetiikasta voi tulla tämmöisiä ennalta arvaamattomia haittavaikutuksia. Sitten on esineiden tai eläinten koskettaminen ja esineiden käyttäminen. Ja sitten vielä vahingossa tapahtuva altistus, esimerkiksi jos jotain kemikaalia läikkyy meidän iholle. Esimerkkejä tällaisesta ihon kautta tapahtumasta kemikaalialtistuksesta olisi esimerkiksi vaatteissa käytettävät kemikaalit, kuten jotkut värit tai uusiin tekstiileihin usein lisättävät homeenestoaineet, jotka voi aiheuttaa ihoärsytystä. Ja vaatteethan on tietenkin sitten suoraan meidän ihoa vasten. Tai punkkipantaa käyttävästä koirasta tai kissasta voi tarttua sitä eläintä silittäessä tai muuten koskettaessa näitä torjunta-aineita, jotka tässä pannassa on, niin ihoon. Ja monessa tämmöisessä punkkivalmisteessa onkin sitten annettu ohjeistusta, että esimerkiksi eläintä ei saisi päästää nukkumaan samaan sänkyyn ihmisten kanssa. Sitten kemikaaleilla voidaan altistua nieltynä ruoansulatuskanavan kautta. Ja usein tämä altistus tapahtuu juoman tai ruoan mukana. Nämä haitalliset kemikaalit voi olla jäämiä ruoantuotannosta, esimerkiksi torjunta-aineet vaikka hedelmän pinnassa. Ne voi olla epäpuhtauksia, jotka on siirtynyt siihen jossain vaiheessa sitä tuotantoprosessia, tai sitten siirtyneet ruokaan siihen kosketuksissa olevista materiaaleista. Esimerkiksi muoviastioista voi irrota ruokaan muovien lisäaineita ja valmistuksessa käytettäviä kemikaaleja, kuten ftalaatteja ja bisfenoleja, jotka voisivat häiritä esimerkiksi hormonitoimintaa tai lisääntymistä. Haitalliset kemikaalit voi myös tulla ruokaan ympäristöstä kertymällä, ja tässä nyt esimerkki olisi esimerkiksi kun syödään kalaa, niin kalassa voi olla ympäristöstä siihen kalaan kertyneitä haitallisia kemikaaleja, joille me sitten altistutaan silloin, kun me syödään se kala. Ja sitten on tämä juomaveden kautta altistuminen. Monien haitallisten aineiden pitoisuuksilla juomavedessä on annettu raja-arvot, jotka ei saa ylittyä. Ja näiden raja-arvojen taustalla on tietenkin sitten se, että toivotaan, että juomavesi olisi meille vastaisuudessakin turvallista juoda. Altistus haitallisilla kemikaaleilla suun kautta voi tapahtua kuitenkin myös vahingossa nielemällä, tavaroita imeskelemällä tai käsien kautta. Ja tämä esineiden laittaminen suuhun voi olla merkittävä altistumistapa erityisesti lapsilla ja lemmikeillä, jotka maistelee ja imeskelee tavaroita. Ja tämän takia alle 36 kuukauden ikäisten lasten leluissa tai muissa suuhun pantavissa leluissa onkin rajoitettu tiettyjä haitallisia kemikaaleja.
Esimerkiksi näistä yllä mainituista leluista ei saa irrota tällaisia nitrosamiineja yli 0,05 milligrammaa per kilogramma. Näitä nitrosamiineja esiintyy esimerkiksi kumissa ja ne voi aiheuttaa muun muassa syöpää. Sitten me altistutaan hengityselimistön kautta. Tätä tapahtuu sekä sisä- että ulkoilmassa. Ilmassa on erilaisia epäpuhtauksia, kuten VOC-yhdisteitä, eli tämmöisiä haihtuvia orgaanisia yhdisteitä ja formaaldehydiä. Näitä voi irrota ilmaan esimerkiksi rakennusmateriaaleista. Sitten ilmassa voi olla pienhiukkasia, ja nämä pienhiukkaset itsessään on usein jo haitallisia, minkä lisäksi näiden hiukkasten pintaan voi sitoutua erilaisia haitallisia kemikaaleja. Sitten altistus voi tapahtua erilaisten aerosolien ja suihkutettavien tuotteiden kautta. Esimerkiksi jos käytetään vaikka jotain ilmanraikastimia, jos on haitallisia liuottimia tai sitten jotain herkistäviä hajusteita. Sitten näitä haitallisia liuottimia tai muita kemikaaleja voi olla esimerkiksi siimausaineissa ja maaleissa, jotka sitten haihtuu hengitysilmaan. Ja sitten me altistutaan myös huonepölyn kemikaaleille niitä huonepölyhiukkasia hengittämällä. Tässä on esimerkki haitallisista kemikaaleista huonepölyssä. Eli nämä on tällaisia Non-Hacity 3-hankkeessa analysoitui bisfenolien ja muovin pehmentimien pitoisuuksia ruotsalaisten päiväkotien huonepölyssä. Ja kun puhutaan tästä päiväkotiympäristöstä, niin siellähän on sitten lapsia, jotka usein onkin sitten herkempiä näiden haitallisten kemikaalien haittavaikutuksille. Eli tuossa vasemmalla on ensin bisfenolien pitoisuuksia, ja huomataan, että näissä kaikissa tutkituissa päiväkodeissa näitä bisfenoleja löytyy, ja näiden pitoisuuksissa onkin sitten aika paljon eroja näiden päiväkotien välillä. Toi kaikkein korkein tolppa, missä on tuota vaaleanpunaista ainetta paljon. Toi vaaleanpunainen aine on tuommoinen tetrabromobisfenoli A, jota käytetään palonestoaineena. Ja näiden tulosten perusteella sitten tätä lähdettiin selvittämään, että mistä tuo korkea pitoisuus johtuu. Ja täällä päiväkodissa oli paljon tämmöisiä sähköisiä elektroniikkalaitteita, josta sitten epäiltiin, että tätä ainetta on irronnut sinne huonepölyyn. Mutta sitten sen lisäksi siellä päiväkodissa oli ollut ongelmia myös siivoamisen kanssa, eli sitä pölyä oli myös päässyt kertymään sinne nurkkiin enemmän. Sitten tuossa oikealla on muovin pehmentimien pitoisuuksia näistä samoista päiväkodeista. Ja tässä nyt huomataan, että taas näitä muovin pehmentimiä löytyi näistä kaikista tutkituista päiväkodeista. Ja toi vaaleansininen tolppa niin on noita lailla säänneltyjä ftalaatteja. Ja huomataan, että niitä löytyy näistä sääntelyistä huolimatta monista näistä päiväkodeista. Eli tosiaan, jos käytetään esimerkiksi vanhoja materiaaleja, niin siellä voi olla sellaisia kemikaaleja, jotka nykyisin on säänneltyjä. Ja näistä tuloksista myös huomataan, että tosiaan täällä huonepölyssä on paljon erilaisia aineita, eli nämä lapset näissä päiväkodeissa sitten altistuu myös näiden kaikkien aineiden sekoitukselle, ei vain yksittäisille aineille kerrallaan. Ja haitallisten kemikaalien pitoisuuksilla huonepölyssä ei ole säännelty tällä hetkellä mitään raja-arvoja, että kuinka paljon niitä saa siellä olla. Sitten tähän altistumiseen haitallisille kemikaaleille vaikutti altistuneen henkilön ominaisuudet. Näitä oli siis ikä- ja kehitysvaihe, ja nyt onkin mainittu jo, että lapset on tämän kehitysvaiheen takia alttiita näiden haitallisten kemikaalien vaikutuksille. Sitten on sukupuolien erot näissä haittavaikutuksissa, ja esimerkiksi nämä hormonitoimintaan vaikuttavat kemikaalit voi vaikuttaa eri sukupuolille eri tavoin. Ja sitten eri sukupuolilla voi olla myös erilainen syöpien kehittymisen riski. Sitten on sairaudet, eli esimerkiksi jos on olemassa olevia perussairauksia, ne voi heikentää kehon omia puolustusmekanismeja haitallisia kemikaaleja vastaan, tai sitten muuten altistaa näille haittavaikutuksille. Ja joskus on myös niin, että nämä vaikutukset ei näy edes siinä altistuneessa henkilössä, vaan vasta jälkipolvessa. Eli esimerkiksi joskus
näiden kemikaalien haittavaikutukset näkyykin sitten vasta lapsessa, vaikka äiti olisi se, joka on altistunut. Ja tämä altistumisajankohta myös voi vaikuttaa paljon haittavaikutuksiin. Tässä voidaan mennä hyvin tämmöiselle pienellekin tasolle. Tässä on esimerkkinä thalidomidin, eli tämmöisen raskauspahoinvointiin käytetyn lääkkeen vaikutus tai sen aiheuttamat sikiön kehityshäiriöt. Ja tässä nuo numerot tarkoittaa sitä, että kuinka monta päivää on mennyt hedelmöittymisestä, eli minkä ikäinen se ihmissikiö tai alkio on. Ja sitten riippuen siitä, että missä kohtaa tätä kehitystä tälle thalidomidille altistutaan, eli kun äiti on ottanut sitä raskauspahoinvointiin, niin mitä vaikutuksia sillä voi olla sitten tähän kehittyvään lapseen. Eli jos se altistus tulee esimerkiksi tuolla päivän 22 kohdalla, niin voi tulla tämmöinen, että ulkoista korvaa ei ole. Sitten jos se taas tulee tuolla päivän 25 kohdalla, niin voi olla paljon erilaisia vaikutuksia, esimerkiksi sisäkorvan vaurioita, tämmöistä pienisilmäisyyttä, reikiä silmän rakenteessa, peukalovaurio ja niin edelleen. Eli tämä voi olla todella pienestä kiinni, että milloin altistus tapahtuu, että tuleeko siitä haittavaikutuksia. Ja tämä sama sitten, tässä on kyse hyvin tämmöisestä pienestä aikaikkunasta, mutta samalla tavalla se altistusaika vaikuttaa meidän koko elämän läpi. Eli joskus me ollaan alttiimpia tietyissä elämänvaiheissa sitten tietyille kemikaaleille kuin toisissa. Mutta sitten meidän keholla on myös näitä puolustusmekanismeja. Esimerkiksi kemikaaleja voidaan poistaa elimistöstä, esimerkiksi virtsan mukana. Meillä maksa osallistuu tähän munuaisten kanssa, eli maksa myös tekee tällaista siirtämistä verenkierrosta sinne munuaisille, ja sitten se kemikaalit voi poistua virtsan mukana. Sitten kemikaaleja voidaan soluissa muuttaa vähemmän haitalliseen tai helpommin elimistöstä poistettavaan muotoon. Tai sitten meillä on myös solujen tämmöisiä omisuojamekanismeja, esimerkiksi syöpää aiheuttavien solumuutosten hillitsemiseksi. Mutta on tärkeää muistaa, että nämä kehon puolustusmekanismit ei ole kaikki voipia, eli paras keino välttyä näiltä kemikaalien haittavaikutuksilta on välttää sitä altistusta silloin, kun se on mahdollista.